Sanoivat, että siinä vaiheessa kun voima loppuu, niin sitten riittää kun lisää vähän varusteita, niin miten se oli 200 kyykkyä ja... Vähintään 200 kyykkyä ja 100 kiloa penkkiä. Ainakin. Niin, että... Ainakin. Kyllä, eli näillä tuloksilla niin lähdetään katsoa, että onko voimamiehestä varusten nostajaksi. Kyllä, näin me tehdään. Sinne vaan hieroa ja sit semmonen perisynti, mihin itekin syyllistyn. Se pystyyn pitää irrottaa, mutta älä yritä pidentää itseesi. Siinä vaiheessa kun tulee sitä rautaa, niin roppahan ottaa vastaan ja muovautuu, ettei yritä monoliftilla tavallaan niin kuin pidentää itteensä. Semmoinen turvallinen pieni semmoinen lysy on parempi. Joo, kyllä. mietit sitä pakaraa aktivointia tuossa. Joo. Sieltä vaan. No niin. Jep, anna mennä vaan. Oi hyvin menee. Jep. Jep. Puristamalla ja paineella irti, ei semmosella hirveellä rykäisyllä, semmosella paineella. Lonkkaa auki vaan rohkeasti. Niin. Just sitä nuo. Sit mentiin. Sinne vaan vaikka 2 pois. Joo. Jep, hyvä. Tuntuu oudolta. Kyllä se on. Aseet on vähän leveämpiä ja tasapohjaiset kengät, mutta ei se kyllä se on, katokko se kapeammalla kyykkää, niin kyllä se vaan. Ja täytyy sanoa, että toi oli, siis oikeesti tuntuu tosi hyvältä toi pikkurilli tonne. Et se jää niinku heti käyttöön, että toimii. Se on hyvä. Joo, se vie hirveästi sitä painetta tuolta pois. Sitten jos sulla on tuosta leikattu, niin se vaan auttaa. Niin jo. Se käännettyä paljon paremmin tuota lapaa tuolta. Kyllä. Joo, se tuntuu niinku hyvältä. Asikaisen Joonas, 25 vuotta, voimanostoa takana enemmän tai vähemmän 10 vuotta, 4 vuotta niistä ammattilaispuolella, 2017-18 IPF:ssä, Multiply varustenostaja, kyykky 340, penkkiä salilla ottanut 250 kiloa, vetänyt maasta kisassa 275 kiloa, 110 sarjassa pyöritään. Hyytisen Marko, 39 vuotta, kohta 40 ja no voimailuhommia nyt on oikeastaan vuodesta 99 tullut reenailtua ja sitten sanotaanko vuodesta 2010 niin on tullut kisailtua sillä lailla ja oikeastaan nyt sitten raakana ekana kisailin ja nyt sitten 2022 niin alkoi tämä varustehomma tulemaan mukaan tähän touhuun ja tässä nyt on vähän niinku uutta opeteltu koko ajan. Ja 365 kyykky, 260 vetoa ja 242,5 on penkki. 865 on yhteistulos, että sitä pitäisi lähteä parantelemaan tuossa jossain vaiheessa. Mä luulen, että sä joudut roikkumaan räkissä. Tuntuuko se kireeltä? Siellä. Sä oot tämmönen ballerina vartalo niinku meilläkin, niin se on... Alat sä, että mulla on iso persi. Ei. Tiukat pakarat ja paksut reidet. Yhtään joustamaan saatana, tuu mun perseen yli. Kyllä se kato, kun me ruvetaan roikkumaan niin. Noniin. Noniin. Joo, tää on vielä tiukkaa. Joo, ja katsopa, nyt me mennään tänne. Sä pääsit roikkuun tuossa räkissä. Pyhä puku, mulla ei ole päällä ollut ikinä mitään näin tyylikästä ja työlästä. Tangon alle. Me laitetaan nyt. Otapa se sieltä. Ja laitetaan täältä näin. Nyt lähden vaan pikkasen siitä roikuttamaan. Se lähtee nousemaan. Ihan koko painolla. Ei mene rikki. Joo, helposti meneekö vanha? No niin, nousepas ylös. Nyt toinen.
Noin. Nyt mä en tiedä minkä takia te varustan nostaa ja liikutte aina porukan. Joo. No niin. Sitten sitä puolta. Tää on joukkuelaji. Niin jo. Tää on tiimi. Ohoi. Nyt taas. Nyt vedetään täältä vielä. Sähän olitkin noin hoikka poika, että se menee noin helposti. Mä oon sanottu jo hoikaksi ja pitkäksi. Tää on mun onnenpäivä. Elämäni onnellisin päivä. No, kyllä se vähän se liikkuu koko ajan. 2 hours later. Mä luulen, että me kokeillaan nyt vähän killuttaa sitä pukua painon kanssa. Se huomaa sit se alkaa, eikä pikkasen kyykätä. Joo. Ihan rauhassa, puristaa pakaralla irti. Jep. Sinne vaan. Ylös vaan. Hyvä. Miltä tuntuu? Hyvin erikoiselta, mutta sanotaanko, että aika semmonen lämpöinen halaus on tässä koko ajan. Jonas, hetkellä se olisi 25 vuotta. Etkö ollut? Joo, kohta 26. Sä oot vasta laittanut 1 000 000 näihin voimannostovarusteisiin. Joo, ei pahaa. kyllä täällä niinku yksi omakotitalo on maksettu jo, että sillä rahalla. Toisaalta, kyllähän tää nyt aina omakotitalon asumisen voittaa. Voittaa. Niin ja siis se vie paljon enemmän tilaa, että toi on kuitenkin tommoseen lätkäkassiin saa mahtuu se. Ja tuossa lätkäkassi on niin hyvänä tyynynä sitten, kun se on täynnä varusteita. Niin. Kun sillä alla nukkuu, kun ei oo varaa vuokraa. Joo, ja jos kaikki rahat ei mene harrastukseen, niin se on ihan Ei, väärä mikä harrastus. se semmonen harrastus on? Jos pikkusen on huomat briefit tässä alla, niin tää menee tälleen niinku heittämällä. Että tässähän on nyt niinku käytännössä tuon polyesteripuku, tää on kanvaspuku, mikä on tämmöstä niinku purjekangasta pikkusen paksumpaa. Niin ne on oikeastaan ainoat käytössä olevat niinku materiaalit multiply nostamisessa. Että tää on sitten tää kanvasi pikkusen semmonen, se on erilainen nostaa, se on huomattavasti jäykempi ja joutuu levittää polvea enemmän. Siinä on ehkä niinku pienempi virhemarginaali sitten kyykätessä. Ja siinä on enemmän ehkä niinku sitten voisiko sanoa pysäytysvoimaa siinä pohjalla verrattuna niinku polyesteripukuun. Pohkeen päällehän me ei tätä laiteta, koska se tuntuu erittäin epämiellyttävältä ja voi aiheuttaa sen, että se pohja repeää. Joo, ei siis. Tuntuuko pohkeen päällä? Ei taida olla, eikä se pitäisi olla. Ei tunnu. Laitetaan vaan täältä nyt ihan tämmönen. Tää on hyvä side, kun tässä on rekyyliä, että tää on ihan todella löysälle laitetaan vaan tämän. Ei tää on ihan... Tosi löysä, okei no. Ei, tää on. Kato, eihän tästä on vetty vielä. Kato, tähän jää näin paljon ylimääräistä. Joo, ei. Mutta ihmisen, joka ei ole käyttänyt vuosia edes polvilämpäreitä, niin Joo, tää on tietenkin toinen. Okei, olo. Notkia kun näätä. Nyt vaan sitten painat lukkoa irti, pakara tiukkaa. Se on tuo polviside nyt siinä. Voi pyrkiä sen, että sen takia se laitetaan jalka suorana. Vain lukkoon painat se. Sähäkkä irrotus paineilla, ei rykäisyllä. Tarkkaa se asento. Se on tärkeä. Jep. Sinne vaan sitelle. Ylös vaan. Hyvä. Kato, kyllä se rupee painumaan sinne. Mut täytyy sanoa, että ei kyllä mitään hajua tuosta syvyydestä, kun tonne Joo, mennään. ei siinä. Ei niinku mitään hajua. Joo, se sit tuntuu, vaikka nyt joku sen vuoden näiden varusteiden kanssa pelannut, että pikkuhiljaa alkaa se hahmottumaan. Kisoissa on sitten yleensä joku huutamassa Niin. syvyyttä, kun ei sitä niinku tajua itse. Ei. Joo, siitä vaan.
vaan. Tiukkakin puku, niin kyllä se alkaa, kun se antaa vaan painua sinne. Sitten jos sä alat väkisellä kaatamaan ja murjomaan sen, niin se siinä vaan käy huonosti. Ei ole hyvä. Kyllä se menee sinne. Mut se, että se täytyy viedä, se, että oli se penkkipaita tai kyykkypuku, niin se kyykyssäkin se on laskettava. Jos sä alat hitaasti jänkäämään ja laitat vastaan, niin se menee se hyöty siitä. Sä tunnet, kun sä lasket sen rautaan puvulla. Juu. Se on niinku tennispalloa heittäisit lattiaan, niin mitä kovempaa sä heität se alas, niin sitä kovempaa se tulee ylös. Niin, tulee takaisin. Varsinkin itselläkin paijan kanssa enemmän tai vähemmän ongelmia aina sen laskunopeuden kanssa, että se sinne väsyy sinne rauhaan alle, jos ei. Niin, mut kyykyssä se nyt on jotenkin aika luontaisesti, että se ei sillä lailla, että jotkuthan jysäyttää sen, mutta se ei sillä lailla, jos tekee, niin se on aina se nopean nostajan etu. Mut semmonen hallittu. Niin kyllä joo, ei semmonen crossfit-kyykky, semmonen, että mennään ihan jalat veteläksi ja otetaan koppi siellä alalla. Että ei voi, joo. Tai voi, mutta huonosti käy. Joo, kyllä siinä sitten kun siinä rupeaa olemaan enemmän kiekkoa telineessä, niin tangossa, niin siinä rupeaa käymään huonosti. Kuitenkin se on kyykyssä varsinkin se on teknisesti hyvin erilainen kuin joku perusvoimanostokyykky, että niin kuin, jos sä kyykkäät pelkillä lämpäreillä ja se menee vähän niin kuin vinoon se nosto niin sanotusti, niin sä pystyt vähän jullettamaan, pystyt vähän pelaamaan sitä, mutta kun sä puvun pistät päälle, niin se tavallaan se tekniikka on huomattavasti tarkempi, että jos se on niin kuin liikaa niin kuin menee vähän siitä luonnollisen linjan vierestä, niin et sä pysty enää jullettaa sitä. Niin se on peli pelattu, kun varustella mennään kumminkin isompiin rautoihin. Yli raudalla. Niin virhemarginaali on se, että sä et pysty sitä paikkaamaan. Ja sitten jos sä rykäiset sen kyykyn niin kuin ihan väärään paikkaan älyttömän kovaa, niin siinä käy tosi huonosti. Sieltä vaan, hyvä. Paljon sulla oli muuten vuoteen raakakyykky enkä? No siis tänä vuonna isoin nosto, minkä mä oon tehnyt, niin tuolla safety squat barilla 285. No niin. Otetaan Lego-suoja. Niin onkohan mulla mukana vai joudutaanko me samoilla suojilla kaikki nostamaan? Sen älysin, kun noita rupes käyttää noita Lego-suojia, että miten lujaa sitä oikeesti puree. Niin jo. 3 ohennutta hammasta. Joo. Mut se on pääasia, että rauvat tulee ylös. Hampaita saa aina uusia. Se lähtee siitä, jos se asento on huono, niin se kyykkykin on huono. Sitä ei pysty paikkaamaan. Jep. Otapa. No niin. Joo. Lasken vaan. Otetaan uusi. Otetaan uusi. Ota vaan uudet paineet. Mä otan pikkasen jalkaa taaksepäin. Mä laitan, että se on ehkä, jos sä katsot tästä laataa, ei liikaa tänne, vaan se on ehkä tuossa sillä lailla. Mä haluan, että se on aika hyvä siinä. No. Näytti vähän sketchiltä toi eka irrotus, niin en ottanut koukkuja. Mutta tää on tätä. Tää on justiinsa. Se on just sitä. No niin, nyt tarkkaan vaan. Jep. Sinne vaan. Anna mennä vaan. Vielä. Ylös. Ylös vaan. Vielä toinen. On hankala hakea nyt kun on vielä piiru kireemmällä noin rätit, niin tavallaan se, että vähän ne semmoset tutut paikat, mistä sä haet sen, että se asento on hyvä, niin ne on hukassa nyt. Joo. Kato, kun ne jalat tulee näin tähän. Ja se tilanne on tässä, kun sulla se tanko on, niin elää mene näin tänne. Mut sä oisit niinkö näin tässä. Pumppaat. Sitten läsähtää ja sit sä kiristät, painat pakaraa ja sit sä painat sen sieltä.
Jos sä meet näin tänne alle ja alat sieltä, niin ei hyvä. Siinä on pikkasen, tuossa irrotuksessa on, mistä puhun sitä pakaraa. Niin. Se ei ole siitä kiinni, etteikö sulla voimat riitä, mutta kun tää on, ei tehnyt. Tää on, jos sä otat räkistä ja pakitat, sä et pysty löysällä pakaralla. Kato, kun sä joudut askeltamaan, se on pakosta. Mutta tässä se on se mahdollisuus. Joo, ei minkä huomaa, niin tää rauta ei ole yhtään mitään. No niin, sinne vaan. Vielä. Jep. Ja aina vaan sitten se, että kun sinne puvulle se lasket luonnollisesti, niin kuin tiedät, se lasketaan ja viedään sinne taakse. Se puku ottaa kaiken eniten vastaan rautaa, kun että itekin joskus siihen syyllistyy, että tiputtaa perseen liian suoraan alas. Niin kuin painonnostossahan tehdään, se tippuu se perse. Voimannostoskykyssä se tietenkin tippuu samalla lailla, mutta se vie aggressiivisemmin tänne. Koska sit kun mietitään nämä olkaimet on vetty kireille, niin se ottaa koko ajan vastaan, se kannattelee kato tuo olkain sitä sun roppaa. Se on se idea siinä, mitä aggressiivisemmin tänne mennään, pystyy tämä säärikulma. Kyykätään niin sanotusti väliin. Niin. No niin, sinne vaan. Jep! Hyvä. Ei teillä kun nostaa vaan. Hammassuojista se voima tulee. Niitä ei kannata pestä, mä oon yhden kerran sen virheen tehnyt. Tosi hyvä, prässäät sen lukkoon. Jep. Nyt mentiin. No vielä. Ylös. Hyvä. Hyvä. No niin. Laske vaan siihen. Oh, siellä on. Se alkaa nyt menee jo sinne kulmaan. Semmonen välikysymys, että tuntuuko, että se 200 kiloa heti Onko helppoa? nousee? Joo, voin sanoa ihan suoraan, että en lähde yrittää tässä nyt 200 kiloa enemmän. Että Nimittäin semmosella läpivahvalla kaverilla, mikä ei ole varustella kyykännyt, niin se huonontaa sitä. kyllä mä siis, jos ihan rehellisiä ollaan, niin mun ajatus oli se, että mä nostan tänään huonommin kuin raakana. Että mä voisin nostaa raakana enemmän kuin varusteilla. Koska monesti käy. Vaikka mä en oo itse käyttänyt mitään varusteita ikinä, kyllä, muuta kuin rannetukia ja lämpäreitä, niin ei se, kun katsoo tavallaan miten työkin täällä painatte, niin ei se helppoa ole. Niin kuin, että se hyöty niistä varusteista, se on vähän niin kuin se, että niin kuin, kyllähän vaikka pyöräkoneen hommissa sanottiin, että kyllähän niillä ajaa kukaan vaan, mutta teepä töitä niillä. Näin on. Niin näissä on vähän sama homma, että kyllähän nämä päälle laittaa, mutta teepä töitä näillä. Niin ei olekaan ihan niin yksinkertainen homma. Mut niin, se on maailman tasolla, kun niistä se 200 kiloa oikein semmoiset kovimmat ottaa ja niinku penkkipaitakin niin. Jos se on minimi sillä paijallakin, niin siitä pitää se 60 kiloa saada. Niin. Tietenkin ei heti kun se lyvän päälle, mutta jos vähän aikaa reeniä. Niin, ei, kyllä mäkin uskon, että tähänkin varmasti siis auttaisi, kun ottaisi vaan... No ihan varmasti reeni. Seuraava reenihän on ihan erilainen. Niin kyllä, tossa ja siis tosi hyvin pitää pitää pää kasassa, että nostaa iloa noista vermeistä. Niin. Että, kyllä se häiriötekijöitä on paljon, kun rätit painaa polviin ja tuntuu epämukavalta ja tuntuu, että kohta loppuu verenkierto ja rannettu, että sitten puvussa on vähän huono hengittää ja silleen, että eihän toi ei hauskaahan se ei oo silleen, vaikka itse tavallaan onkin. Puvulle vaan vielä. Jep. Hauskaa on. Anna mennä vaan, mitä?
Painat vaan sen sieltä lukkoon irti. Lukkoon! Joo. Sinne vaan, päästä menemään. Anna mennä vaan. Vielä. No niin, hyvä. Siitä. Siellä on. Joo. Miltä tuntuu nyt? Kerro. Alasmeno tuntuu ihan paljon pahemmalta kuin ylös tuleminen. Muuta sanoo. Ihan siis mä tulin ylös, mä mietin, onks tää näin kevyt Niin, se on joo kyllä. Mut niinku ottaa ihan paineet siitä, että tiedät, että nyt on romua niskassa, niin nyt älä sekoile. Joo. Niin tavallaan se henkinen paine Se on vitu. selvä, että siinä on Se sitä on, ja varovaisuutta, mikä on ihan normaalia, kun se on ihan tervettä itsesuojeluvaistoa. Ajattele, sullakin on jopa semmonen. Et ois uskonut. Joo, se menomatka on yleensä huomattavasti pahempi kuin se tulomatka. Että. Nyt näet, miten komea on suomalainen mies, kun se kyykkää kohta. No niin, tanko vaan sinne. Sitten sinne puvulle vaan, päästä menee. Vielä. Jep! Siellä on. Ja pysyy. Mä haluan, että se on siinä. Nyt sun vaan painat sen saakelin lukkoon. Joo, piukkana vaan. Sinne vaan. Jep. No niin, Anna mennä sitten vaan. mennään. Vie. Vielä. Jep. Siitä vaan, hyvä. Huomas heti, että kun luottoa tuli, Joo. niin en mä niinku, meni reippaammin, mut sit myöskin se, että niinku mulle ei tullut semmonen pakokauhu, vaan Niin. niinku Ei. tulee semmonen olo niinku tiedätkö jousella. Niin, et kyllä. mä vaan ootan, että milloinka siitä Et joo, kaveri tänne- vetää irti, että sä tuut ylös sieltä, että käskeet ylös. Niin. Kyllä. Niin. Sirkus on tämä. Sieltä on pelkästään jäänyt. Nyt ei oo veetty tästä sitä löysää pois, mikä vetää sillä polvisille veivillä. Mutta kyllä me saa antaa jonkunlaiseen kireyteen. Mutta Saa- silleen niinku, katsotaan miltä se tuntuu, kun se tehdään silleen niinku, kun oikeesti lähdettäis tosissaan tekee, eikä tälleen niinku amatööri. Täältä niinkö nähdään, että Ei, tänään on ensimmäistä kertaa sidottu edes löysällä. Mä oon polvilämpäreitä käyttänyt ja niitäkään en oo enää vuosia. Se mustelmia tuu, niin eikö se ole liian löysää? On tää kyllä aika etva. tää saa vettyä ihan tän rekyylin pois. Se on kohta se pihti käteen. Mä menen vielä yhden. Pistäpä se tuohon tavallaan. Ota vielä varmaan tulee, ei, näin päin. Ja se niinku siinä vähän vinottaa ja mä kato nyt menettää vielä. Oi, tulee! Ota vähän pitemmälle. Noin. Oi! Auko se valmis? Onko niinku... Joo. Ja laitetaan näin. Siellä piäs. Miltä niinku tuntuu Vote? Onko helppoa ja kivaa? Joo, tämmönen. Se sen verran pysyy. Pysyy. Joo, ei tarvii. Ihan hyvä, jos sen saa sit helposti pois. Ootapa, saako tänne sun seisomaan? Joo, mä otan tämä. Oota sekunti. Voi vittu. Ei. Pystyt sä ole? Joo. Ootapa. Viepä. Ihan noin tuossa. Viepä. Ja auki.
No se saatana, kun se ei mene. Noniin. Nyt se. Ai vittu. Noniin. Oispa seisomaan. Ai jumalauta. Että... Tuo on kisakireys. Joo. Voi höllä. Ai jumalauta. Voin sanoa, että en kyllä. Ei jumalauta, en kyllä. Se ei niinku pelkästään tuo paikalle laittaa sattua niin Vaikka paljon. tää ei polvi. Sideveivillä ei veity tästä löysiä pois. Mut kun tässä on ihan helvetinmoinen rekyli, mä vein ihan kokonaan tästä rekylin pois. Oh yeah. Oh yeah. Vittu siis se, että jos ton pystyy ottaa vastaan niinku itkemättä, niin se on jo niinku kova suoritus minun silmissä. Ei edes tuu väliä niin, että kyykkääkö. Päivän tärkein kysymys, ja se on tietysti, paljon se penkki nyt oli? 190. No niin, se on tänään 300 kiloa paijalla. Näin se vaan menee ainakin. Ensin tehdään silleen, että otat paijan pois. Paita pois. Oi saatana, tää on mun. Kyseessä on tämmönen paljon tunteita herättävä, taitaa olla kaksikankainen penkkipaita. Eli tehdään silleen, että muuta kuin lyöt hanskat sieltä läpi. Jalkasi. Nyt teet silleen, että lyöt vähän niinku nyrkkiä läpi siitä Niin kuin hihasta. löysit jotakin nettikommentoijaa. Ei vittu, eihän sitä saa päälle. Onko sulla muovipussi? Ei mulla oo. Oota. Onko se niin tiukka se? Kyllä se näyttäis olevan. Taikuri yllättyy itse. No taikuri. Mä ajattelin, että kyllä tää niinku voteen päälle menee. Sitä ei mene mitään. Vaihdetaan lennosta slingsotti punnerrukseen, kun pitää vaihtaa noihin lyhyempiin rannetukiin. Joo. Tää on nimittäin aika tuskasta näitten pitkien. Mä voin kyllä laittaa ne. Ota semmonen melkein niinku etusormet merkkeihin. No niin, ja painetta pakkiin sitten. Joo. Tehdäänpäs silleen, että painat nyrkkiä mun tissivakoon vasten. Näin. Joo. Näin miehet osoittaa läheisyyttä. Kyllä. Painatko nyrkillä vähän tuohon noin? Tuntuu siltä, että on elossa. Joo, tässä ei hempeillä. Tää on kontaktilaji. Mä vien sen pitemmälle sen tangon nytten, niin Paljon pitää. Joo. anna mennä vaan siihen mihin mä jätän sen, niin Katsi tiukkaa. Olkaa painetta sinne pönttöön nyt niin vitusti. Vielä. Sinne vaan, sinne vaan, sinne vaan. Siitä suoraan. Joo, anna mennä vaan, suoraan vaan, suoraan vaan, suoraan vaan. Jep, avaa. Hyvä, toinen vaan. Jep, avaa. Lähti telineisiin. Se on Ihan eri tuntunen. Ei Ja niinku, sit jos katsot, sä oot raakapenkkaaja, niin se huomaa tuossa työ, se pitäis vaan niin. tuonne vaan enemmän. Joo, mä niinku nyt, mä vähän niinku löysin sen jo sen tunteen, mikä pitää osua. Et nyt mut mä en ihan osaa 100% etsiä sitä. Mä oon vähän fiilistellä tähän väliiteksiä, niin on kyllä tekniikat tosi oudon tuntuisia. On niinku tosi semmonen jämäkkä olo tehdä.
Mutta niin kuin alasmenot on aina selkeästi pahempia. Niin kyykyssä kuin penkissäkin, niin alas meneminen on paljon pahempaa kuin se punnertaminen ja ylöstulo. Ei tunnu miltään, tulee ihan helposti, mutta se, että pysyy kasetti kasassa siinä, niin se vaatii kyllä töitä. Ja niin kuin nämä suunnat, niin kuin tavallaan ne, millä on tottunut ottaa sen oman semmoisen asennon, että ne kohdat, niin ne pointerit siellä on tavallaan, ne semmoiset perustuntemukset, niin ne vaihtuu, ne on ihan eri, niin siksi on vähän tekniikat hukassa. Joo, ei mitään, mä puhuin teistä pahaa sopivasti tässä videolla, että kun te kiusaatte tällaista viatonta pientä voimamiestä. Tässä on melkein sun PR raakana. Ja tähän laitetaan 100 kiloa lisää vielä. Niin. Kyllä on helppoa tää varusten nostaminen. Ei tarvitse nostaa vaan. Varusteet tekee työ. Se on paras se semmonen hydrauliikka penkkipaita semmonen. Niin. Se on joo. Se on mun ehdoton lemppari. On. Scania tekee. Vetää sitä. Mietit sitä. Sun pitää kääntää sitä olkavartta ja vitumoiseen sisäkiertoon. Ja taittaa se tankoa poikki ja vedät kahtia samalla. Jep. Noniin, sitten vaan. Avaa! Hyvä! Nyt vaan vattalle enemmän. Vielä sinne. Sitten vaan. Vasta menee. Avaa! Nyt tässä kävi se... Tässä käy nyt se kato. Kun tilanne se pitäisi hieman saada tai jonkin verrankin tuonne päin, niin kato nyt kun se lähtee avaamaan, niin sulla ei ole pelivaraa, niin se on nuissa kiinni. Kun et sä punnerat sen tuonne suoraan ja kun se käy jossakin aina, että se meinaa lähteä suuhun tulemaan. Siinä on sulla pelivaraa ja sä ehdit sen pian vielä paikata. Joudut ihan normipaijallakin heittää sen niinku tonne kasvoihin päin. No niin, miltä se tuntuu? Kyykkyyn laitettiin heti 200 kiloa enemmän kuin raakana ja penkkiin 100 kiloa. Kyllä täytyy sanoa, että viimeistään siinä vaiheessa, kun vedettiin tommonen niinku kisakiräys siihen toiseen jalkaan, niin en olisi kestänyt sitä, että oltaisiin laitettu molempiin jalkoihin se side. En olisi pystynyt ottaa edes niin kauan, että saisin sen sieltä, että arvostus nousi kyllä entisestään, vaikka kyllähän tämmönen niinku kaikenlainen voima on ollut aina lähellä sydäntä, että mulle on ihan sama, että onko se maksimihauiskääntö, onko se kehon rakennusta, onko se vahvilajitoimintaa vai varusten nostamista, niin kaikille löytyy arvostus ja paikkansa, kun sitä tehdään tosissaan. Niin. Mutta siis vaikeampaa eri tavalla kuin mitä kuvittelin. Kyllä se on niin eri laji, se muuttuu aivan täysin eri lajiksi siinä vaiheessa, kun sit vielä siinä kyykyssäkin nyt jos käydään, niin mehän ei veetty edes olkaimia vielä, ne oli vaan laitettu löysästi, jos ne olisi veetty vielä kisakireyteen sillä lailla niin, kyllä. Oikein kunnolla, niin siinä on hirveä potentiaali vielä siinä puvussa. Joo, ehdottomasti. Ja pitää ottaa toinenkin treeni, että saa siitä enemmän irti. Tavallaan alasmeno tuntui tosi pahalta, mutta sitten se ylösnouseminen ei mulla ollut semmoinen tunne, etteikö niinku pääsisi ylös. Joo, ja sitten korjattiin vähän sitä tankoa hieman ylemmäs, niin se parani heti. Kyllä. Joo, vähän niinku nimenomaan varustetekniikkaa ja sitten niiden varusteiden hyödyntämistä. Mutta täytyy sanoa, että kun on näin hidas, hikinen ja tuskallinen ja vielä kalliskin laji, niin mikä ihme saa miehen harrastamaan varusten nostamista? En tiedä. Ei ole potentiaalia mihinkään muuhun. Pitäisi löytää vielä joku parempi laji, missä saisi nämä käsivarret vielä yhtä kipeäksi, niin sit vois kokeilla. Niin. Joo, sehän selittää. Jonkin verran pitää olla semmoista masokistin vikaa ja vähän sadistinkin vikaa, kun siinä kuitenkin porukalla laitetaan rensseleitä päälle, niin pitää vähän nauttia siitä, että kaveri itkee ja ei saa happea, mutta... Se on. On ja
nyt kun mennyt reenit vähän miten sattuu, niin kyllä ne on meinannut uuninpesään työntää jo nuo varusteet. Mutta siinä se on hyvä puoli, että ainahan saa uusia sitten lisää. Niin, on kyllä. Joo, ja jos, miten sä sanoit, että jos ei kaikki rahaa mene varusteisiin niitä harrastukseen, niin ei, se on väärä harrastus. Se on väärä harrastus. Paljonko maksaa keskiverrosti esimerkiksi penkkipaita? No jos semmonen mikä mulla on inseri, se on kolmikankainen paita, niin se oli noin 350 € tilattuna. Multiply-paita se on kallis. Ja vetopuku suurin piirtein samoja luokkia. No vetopuku on vähän halvempi, mutta tuo kyykkypuku mikä mullakin, niin se Titani Superboss, niin se rupeaa olla jo $600 puku. No niin. Pariin 300 saa hyvää vetopuhua ja mulla itellä toi kanvasi niin maksoi $450, että sitten niitä aika paljon pelataan käytettynä kavereilla. Ei, niin, kyllä. Mutta nehän on ikuisia, jos et sinä turpoa niistä. Eihän niin kukapa turpois, mutta ne on ikuisia. Voimamieshommissa totuttu siihen, että varusteita ei ole missään, eli sä joudut kaikki välineet ostaa itse ja se on siksi kallista, mutta varusten nostamisessa rautaahan löytyy joka salilta, mutta sitten pitää olla rensselit millä tehdään, niin se on sitten, tulee sieltä, että eli ihan sama voima on kallista. Kyllä. Ei ole köyhiä hommaa. Ei, mutta sitä rahaa on, se on niin vanha keksintö, sitähän on kaikilla. Toisilla on vaan vähän enemmän ja toisilla vähän vähemmän. Ja sen takia nuo reenikassit on niin isot, että sinne mahtuu kaikki varusteet ja rahat. Ei ne suostu pankissa enää semmosia summia säilyttämään, kun ne homehtuu jo siellä pohjalla. Ei. Pitää käydä aina säkillinen hakemassa sitten käyttöön. Rahaa liikkeellä. On. Mut sun pitää vielä se vetopuku, se pitää kyllä testata. Ehdottomasti vetopuku testataan kanssa ja jos on hyviä arvauksia, että mitä tämmönen Rapian 3 saa vetää ja saa hyötyä maastavetopuvusta, niin no 100 kiloa vähintään. Niin, 100 vähintään. 100 tulee. Hyvänä päivänä 2. Niin mä oon netistä lukenut, että aina tulee se 100 kiloa penkkiä ja 200 kiloa kyykkyyn. Niin, niin. Näin meille on kerrottu, niin niinhän se on uskottu. Ja täytyy sanoa, että kyllä mun itsetunto vähän nousi tossa, kun ei mahtunut forkut tosta penkkipajasta lävitä, niin pikkusen teet, kun mulle taisi tulla pehkeiseenkin muutama sentti lisää mitään. Mutta täytyy sanoa, että kyllä tää slingshotti on mulle, en mä oo mitään raskaita nostoja tällä tehnyt. Nyt ollaan kuitenkin menty yli oman maksimi, että niin oli mukava ja tohonkin. Slinkkarilla on semmonen nyrkkisääntö, että se 40 kiloa. Riippuu tietenkin vähän vahvuus, mutta 40 kiloa. Slinkkaria pitää vielä vähän opetella ja ottaa sitä vähän tukitreeninä tuohon meikäläisen penkkipunnerukseen, koska kyllähän se 200 sieltä penkistä pitää saada raakana ja katsotaan sitten mitä sitä nousee. Sitten pitää hommata jo paita ja lähtee etsimään sitä penkkimaksimia, mutta minä laitan tonne Tessu-boksiin jätkien sosiaalisen median linkit, käykää ottamassa ukot seurantaa ja tämä kanava seurantaa ja muistakaa tulla käymään täällä Jyväskylän PTV-kymillä, koska sehän tarjosi meille tämänkin reenipaikan, niin ei muuta kuin sekaavaa ja kokeilemaan varusteella tai ilman. Loistavat puitteet, voimaharjoittelu ja ihan kaikkea aerobisesta. Jyväskylän ykköspaikka. Ehdottomasti tästä, jos täällä ei kehity, niin sit se on enää itestä kiinni. Se on enää itestä kiinni kyllä. Kiitoksia seurasta, ottakaa kanavat seurantaa ja jättäkää kommentteja, että paljonko vetopuvulla tulee. Nähdään ensi kerralla isomman ja vahvemman videon parissa.